No jaha, päiväffe. Taitanpa saana puita, se on tuo saanailta. Saanailta. Uija, ei kun ei oo sitä ammetta ennen. Se on puraettu helvetti. Rukkilla vaat kasasin tuonne tuu. Oottakaa ne siellä. Ensi kessi. Joo, taitanpas puita ja huastellaan. Pasko. Joo, että asioita mielessä. Nyt ne ruppaa jo unohtumaan tässä tullessa mänessä. Joo, taittahan noita pökäälät. Onko teillä semmosia näpääkköitä? Oo, mut vielä. Eilen käytiin järvellä ja kalassa pikaisesti, niin niin, oli tuo vedenpinta noussut ihan helvetistä. Varmaan kun se satoi sen 3 päivää, sitähän tuli ihan helvetistä sitä vettä näillä nurkilla. Niin. Vene oli ihan veen vallassa ja kuivalla muualle silloin jäi viimeis, mutta ei tuo kuivalla ennen ollut. Melko ääskäröinti oli, että sai veneneen tyhjäksi ensinnäkin. Vaikka ei ollut tappireijässä. Ja samalta kun se tuosta yhtyy sitten tuonne se kappeikko, mikä on, niin jumalatonta virittais oli tullut sinne. Ei sootu hommi ollenkaan. Sitä olisi mennyt tuonne hevon kuussa. Kokemukseen olisi joutunut sitten. Joo, siinä kai niitä halakoja. Ja se on lämmittä. Niin oli tosiaan. Vähempintä nousi ja virittakset oli hirmuiset tullut. Ei sinne passo mennä. En muista, onko joskus kertona, kun penskana mentiin sinne kaverin kanssa kalassa ja kevät tähän se oli. Venneen kanssa horkkimaan sinne, niin sehän imas meidät se virta ja vei tuonne hevoon helvettiin. Jotti ukot moottorvenneillä yritti piästä ylöspäin virittoa, vaan eihän ne piässyt, niin myös sootuvenneillä hölmöt mänttiin. Äkkiä oltiin kaakana ja sitten piti veneen rantoja pitkin hilata sinne, missä en niin virrana sitten ennen. Sillä se on keväällä ja syksyllä vähän petollinen paikka. No nythän tuo muistaa ja tietää suurin piirtein. Se on se. Ja toinen asia hämmästyttäni. Kukaan viipi meiltä roskat oikein? Varastaa joku varma. Tänään ihmettelin, kun roskapönttö tuossa vähän eri asennossa kuin normaalisti, niin joku oli käynyt tyhjentämässä roskat. Kuvaako sitä mitään? Nähän silloin vaihoin sitä roskavirmoa silloin. Heinäkuutako se oli? Tympännyt entissä ja vaihoin toessa ja no on tuo nyt tyhjentynyt. No entiseltä firmalta tuli vielä yhdeltä, vaikka oli jo irtisanonut sopimuksen, niin yksi tyhjennyslasku tuli heinäkuun lopulta. En nyt tiedä, eli nuo käännä tyhjentää vai kun ei tullut nähtyä. Kuka se on käynyt tyhjentämässä silloin? Vähän se levityksen alla se nyt on. Mutta ei niiden sen jälkeen ainakaan olisi pitänyt käydä, vaikka siinä olisi joku irtisanomisaika ollutkin. Ja pönttö on tyhjentynyt kyllä, tämä ei siinä. Pari viikkoa sitten käy tuossa joku sen tyhjentämässä. En tiedä kukaan, kun ei silmin näki, jota on. Oletin, että se on, ja niin varmaan on, niin tuon nykyinen virma. Vaan tänään on tuossa käynyt tyhjentämään. Vaikka piti 4 viikon välein olla ja
Sitten ajattelin, että mitähän tässä nyt oikein tuo vähän on. Tänään sitten chatti-yhteyttä otin tuonne asiakaspalveluun. Että kertokeepas päivämääriä, että milloin olette käynyt, niin pysyn itsekin vähän kartalla, että miten, missä mennään ja että minkä takia se nyt on 2 viikon välein tyhjennetty, että onko nyt joku ajorytmin muutos tai joku tullut sitten, kun niitäkin taisi kesän aikaa olla tuossa tullut tänne päin tuonne linjoihin, niin onko ne niitä tasana vai mikä siinä on. No sieltähän se naisimmene ehti sitten mulle tietoa ihan mielellä ja vai eipä siltä löytynyt meidän tietoja ollenkaan. Tää on löytynyt, että joskus ollaan asiakkaita oltu aikoinaan, mutta että ei ole voimassa olevaa sopimusta. No että nää onpa ihme juttu kyllä. Ja kyllä kai, että mä sopimuksen tein ja pönttö on tyhjentynyt. Että mitähän ihmettä. No, se sitä nyt aiko selvittää, että saisin päivämäärät tietoon. Siinä ehkä oli semmonen tappas, kun se kyselin silloin sitä sopimusta. Ensin siis sitä verkkosivujen kautta ja silloin kun olin vaihtamassa sitä virmaa. No siltä ei nyt eronnut kuulumaan mitään, niin mä sitten soitin tuohon Iisalmen toimistolle ja sitä kautta tehtiin se sopimus. Ja sitten kun olin sopimuksen tehnyt, niin sieltä sitten vastasi sen netin kautta, kun kyseli, niin vastaili sitten siihen minun kyselyyn. Vaan minäpä silloin sanoin, että no ei, kun homma on jo ok ja kaikki on kunnossa. Ja eipä siinä. Ja tämä chatin takana ollut immeinen, niin muistikin sen jutun. Sitten niin vähän muistakin ja sähköpostikin löytyy kyllä, että niinhän se ollut. Että kerrettu oli, että homma on ok ja sopimus on tehty. Mutta ei sitä heidän tiedosta mistä löytynyt, että meillä olisi sopimus ja milloinka on käyty ja milloinka käyvä ja mitenkä. Mutta pönttö on tyhjentynyt hyvästi, ei siinä. Hyvä olisi aina tietty, että minä päivänä käyvin, niin osaa vähän laskuja ja sitten katella kuitenkin. Että aina voi virheitä tulla. Itse kellekin. No semmoista. Roskat häviää ja kukka ei tiedä kukaan ne viepi. On kauheeta, on kauheeta. Nyt rupeaa tuo tiekin ehkä valmis olemaan. Ne saattaa kohta suohan nuo 50 noppisrajoitukset ehkä pois otettua. Luulisi ainakin. Semmoiset hiekkasorasuorat nyt tuohon reunaan ajanneet ja sitten tasoittaneet tuon paksumman soraan kaivurillaan poikkeen. Rivvaattihan ne tuohon meidän portin suuhun niin vähän sitä sorroa, kun silloin marmati, että kun on vähän hirmuinen rappunen tai puotus siinä asfaltin reunalla. Niin vähänhän ne kävi siihen laittamassa. Katsotaanpas miten onnistuu vai eikö onnistu. Hyvää tie en valita yhtään. Joo, no semmoisella ihmekahalla levitteli sitä sorron. Tuohon se saa rivvaatettu ja sitten se jätti tuohon semmoisen ison könkärren. Ei tänä sopii sen kaahan kanssa tälle puolelle työntämään, kun postilaatikot eessä on. No minä tuohon taputtelin sitten tuommoisen luiska lapin, jonka saa tehdä. Mersulla vähän poliin sitä siihen. Tuli ihan hyvä. Nyt ei ole semmoinen hirveä rappuna sinä. E-urheilumalli Mersu ota kiinni. Pohjukka. No miten se kuistikin se sanoo? No näähän käymään sinäkin. Terve vuohan. Terve vuohan. Mittenpä kuistille kuu. Pikkuinen kiis. Mitten sulla on hännässä? Paskakokkari. No paskakokkari, että hännässä onko. Kuusti tykkää vielä pihalla, kun on lämmin ilma. Niin. Hämmi ilma. Kehreämmäkö se ruppei? Joo.
Joo, pitäis tuota nurmikkokki vielä leikata, vaan on niin märkkeellä töistä nyt ollut, että... Eli niittelä vaissa lammikota seiso oikein. Nythän tuu tältäs vähän kuivempaa. Tää huomenna katto, jos se vähän kuivahtaa. Kuivahtaa, niin saa leikata nurmikon, niin vielä ainakin yhden tai kaksi kertaa. Tai monta kertaa pitää. Näkyyhän tuo kasvavan perkele vielä. Ka eilessä aamuna oli tuota aatoikkunat umpijäässä. Piti kyllä jo noitasta, että nytkö se alkaa tuosta määriemu. Yksi aste oli lämmintä silloin. Mitenkäs minä heräsin neljän jäläistä, mitä se oli. Lähellä se pakkasta on ollut ainakin. Ja siitä sitä mennään sitä syksyä ja talaan vaiko. Jaska kiikko se siellä. Kyllähän jaska kiikkäämään. Tule, tule. Mindekään oot mä nöissä. Jaska kluukkoo omia polokuihin. No, mikäs? Mikäs? Se lähti ärhäkästä. Minnekä menet? Minnekä sinä menet? Sinne se mä. Mä sinä sitten. Niin tosiaan, kylmä aamu oli eilen. Nythän toi jo oli paljon lämpimämpi. Tää ei oo tullut vielä uunia lämmitettyäkään. Ei ole edes pumppunut vielä millään tavalla. Kohta kai se pitää ruveta pumppua. Käänistelemme ja lämmittelemme. No joo. Uunin lämmitys on se kanssa kohta alakka. Minkäs kusti mennä? Kusti se vielä perässä taapetta, niin perässä ukko taapetta. Mukavatu kustikin. Hännässä on joku möykky sulla. Hännässä on möykky. Älä syö heiniä, rupeita yrjö tulemaan. Vai yrjö tulemaan, kun heiniä syö? Kissan poika. Onko se kissan poika? Joko mä heiniä suuhun? Hyhyy. Karvapallot sun kyytiin. Oksennus lattialla ottaa sitten niin, kun syvi heeni. Kissan poikana. Mä en niitä hiirulaisia talossa näe kyllä eikä nurkissa, kun tätä on vähän. No niin, nytkö on heenne suussa jo, nytkö on jo kurkussa heenne. Hiiriä nää, kun on. Neljä kissoa mökissä. No eipä siinä, kun hyvät vaan tämät päivät, mikä päivät liekki. Tiistaa taittaa. Tyyni keli jos nyt kyllä. Vaikka puita kuovella, vaan en ota töitä jälkeen kehtoruta. Pidetään viikonlopuissa ne. No, tämmönen hupaatusvideo oli tämä, mutta katsellaan tässä nyt jotta. Joo, enkä ole partoa ajatellut aio poikki. Joku neropatti joko kommentoi sillä, että ihan kamalan näköinen, ota pois. Ite oot kamalan näköinen, mene pois. Joo, pidetään nyt sillä, että ei nyt toisten ulkonäköjä ruveta hirveästi kommentoimaan ja vinnoilemaan. Joku raja. Mitä te Jaska kun kahtelilla? Mitä nää kahtelit siellä? Kuten Jaska kissan poika siellä? Jaska kuten siellä? Tule äänkäämään. Tule, tule. Tule sinäkin. Tule, tule. Ja
naiskan poika. Jaskan poika. Joo, no minä vähän saanan lämmityksessä. Yks nyt yökkäällä sillä heiniäs. Nuinkkaa tän puhistaa tuota elimistö sen nukis, että ne syö välillä heiniä. Tääs varmaan itekin syö, niin oksen tässä aina paskan pihalle sitten ylimieräisen. Joo, palahtaa. Aiku hää.